No, mitkä tunnelmat järjestävän organisaation puolesta? Kaos. Hallittu kaos. Hallittu kaos. Hyvä. No niin. Loppiutuu. Yllättävän paljon osallistujia siihen nähden, että keli ei ollut ehkä ihan suotuisi. Kyllä. Petty auto on ilmoittautunut, mutta muutamia peruutuksia on tullut. No niin. Toivotaan, että kaikki jatkuu suotuisissa merkeissä. Kyllä. Vuotta siitä, kun ensimmäisen kerran kokoonnuttiin tässä käytännössä. Mikä on fiilikset näin 70-vuotisjuhlan äärellä? Käsittämättä, miten nopeasti menee aika. Kyllä. Kelit oli 20 vuotta sitten vähän samanlaiset, muistan, että vettä sateli kun torilla oltiin. Semmoinen mielikuva, mutta sitten taas 10 vuotta sitten Hirvihaarassa niin oli kovinkin komeet ilmat. Mun on helppo muistella, kun mä kattelin videoita justiinsa ennen tänne tuloa. Joo, se muistit. Kyllä. Urkeneesta pasti saatiin tulla nuorempi mies, niin se on helpompi elvyttääkin se muisti. Niin, se voi olla joo. Ei mitään. Mukavaa tapahtumaa ja toivotaan, että kaikki menee hyvin. Kyllä ainakin autoja on saatu komeasti paikalle taas. No, toivotaan, että tulee täyteen melkein. Kyllä. Yes, hyvä. Kiitos. Mitkä on muuten tunnelmat, Manulla? Eikö ole hienoa, kun ollaan 3. kertaa jo näissä Kyllä. merkeissä paikalla? Uskomatonta, miten ne 10 vuodet vaan menee. Niin, no. Pelästyin kanssa, kun rusin miettiä, että eikö me kertaalleen näitä juhlittu. Ja sitten, että hetkinen, mäkin olen tehnyt videon kahteen jo. Hienoa, tämähän on hienoa ja on mukavaa olla vielä, kun 30 vuotta on tässä mennyt tollaan. Ja kyllä. Vielä ollaan mukana, niin se on se asia. Kiva nähdä, aika paljon kavereita on poistunut, mutta... On, niin. Mutta paljon on kaverit niin kuin vielä mukana näissä. Niin, kaikki on tietenkin vanhempia. Niin kyllä. Itsekin, no niinhän se menee. Ja kelistä huolimatta. Niin, kyllä, kelistä huolimatta. Sen ei saa antaa vaikuttaa, vaikka se vähän tuntuu ikävältä, mutta tämä on. Sitä ei pysty valitsemaan. Sitä ei pysty valitsemaan, nyt tulee vielä enemmän. Näin on. Nyt täytyy kyllä hakea toi sontsa. Pitää tehdä se. Joo. Kiitoksia. Kiitos.
vähän niin kuin kasataan ilmaa. Johan pyörii. Hän menee aika hieman. Ja on erinomaista nähdä teitä täällä näin paljon. Vielä erinomaisempaa näin iloisina. Seuraa letka-ajo tonne Sotamuseo Militarialle. Autot on sen verran tiivisti pakattuna, että tää vaatii hieman malttia ja sommittelua. Joten rivi 2 täältä, tai lipputangoista lukien rivi 2 tulee lähtemään ensimmäisenä. Sen jälkeen rivillä 1 on hyvää tilaa lähteä etuperin. Ja tämän jälkeen, kun rivi 1 on saatu lähetettyä matkaan, niin rivi 3 pääsee hieman vekslailemaan ja lähtemään tuohon raatihuoneen kadulle. Onko kysyttävää? Ei? Kaikki selvää. Koska syödään. Thank you.